Se on Koiviston Neetu, morjesta KNT-koulutuksista, ja tämä on toiminnallinen neurologia perusteet-kurssin lyhyt esittely. Eli tämä perusteet-kurssi on yksi KNT-koulutusten kursseista, ja nimensä mukaan tämä tarjoaa perusteita tähän toiminnallisen neurologian viitekehykseen, josta on hyvä sitten ponnistaa näille muille kursseille ja laajentaa sun neurologista osaamista tuleterapiassa. Eli nämä KNT-koulutusten kurssit muodostavat tämmöisen kurssijatkumon, mitkä täydentää toinen toisiaan. Eli kannattaa lähteä perusteesta liikkeelle, jos ei ole mitään aikaisempaa tarttumapintaa tähän aihealueeseen. Siitä on paljon helpompi sitten sisäistää näiden seuraavien kurssien teemoja. No mitä täällä perusteet-kurssilla sitten voit oppia? Me käydään niitä toiminnallisen neurologian periaatteita, sitä viitekehystä, että mitä toiminnallinen neurologia oikeastaan on, mitä se pitää sisällään. Se ei ole mikään yksittäinen hoitotekniikka tai keino, vaan se on enemmänkin nimenomaan viitekehys, jonka avulla sä pystyt soveltaa niin niitä uusia menetelmiä, mutta myöskin sun vanhoja menetelmiä, mitä sä oot käyttänyt tähän mennessä sun praktiikassa. Ja pystyt soveltaa eri tavalla, eri näkökulmasta, ikään kuin tämmöisen neurotieteen ja neurologisen linssin läpi. Ja sitten me käydään tämmöisiä neurotieteeseen liittyviä, hermoston toimintaan liittyviä periaatteita ja teorioita läpi. Joka, miten ne aivot sitten oikeastaan toimii, erilaisia teorioita taustalla ja malleja taustalla. Keskeisimpänä aiheena totta kai neuroplastisuus, miten me pystytään soveltamaan sitä käytännön työssä. Ja tutustutaan aivokuoren eri alueiden toimintaan aivorungon tasolla ja myöskin pikkuaivotason toimintaan. Ja miten nämä liittyy sitten kaikkiin tämmöisiin kliinisiin juttuihin. Eli mä oon pyrkinyt tämän kurssin suunnittelemaan niin, että olisi mahdollisimman vähän semmoista puuduttavaa, raskasta teoriaa neurotieteestä ja neuroanatomiasta. Että olisi enemmän käytännönläheisempi ja kaikki nämä aihealueet jollain tavalla resonoisi siihen kliiniseen työhön. Ja sitten me käydään hermostopohjaisen terapian keskeisimpiä menetelmiä. Eli mä oon numeroinut nyt tähän 5 eri kategoriaa. Ja nämä on tarkoituksella numerojärjestyksessä, koska tässä järjestyksessä kannattaa myös kliinisesti edetä. Eli aloitetaan autonomisen hermoston toiminnasta, koska se on se kaikista vitaalein elintoiminta ja perusedellytys kaikille muille toiminnoille. Se pitää olla siellä kunnossa aluksi. Miten me opitaan sitä tulkitsemaan, hiukan testaamaan ja minkälaisia hoitomahdollisuuksia meillä voisi olla. Kakkosena vestibulaarinen järjestelmä, tosi tärkeä, ikään kuin tämmöinen pohjajärjestelmä sensorimotoriselle toiminnalle ja kehittymiselle. Senpä takia se on 2. Miten me pystytään arvioimaan sen toimintaa ja muutamia helposti toteutettavia hoitomenetelmiä. 3. on somatosensorinen toiminta, eli ihotunto, lihakset, asentotunto ja niin edelleen. Niiden testaamista, myöskin hoitovaihtoehtoja käydään läpi. 4. on visuaalinen, eli miten aivo prosessoi tätä visuaalista informaatiota, ja siihen liittyy keskeisesti okulomotorinen toiminta, eli miten ne silmät liikkuu, miten pystytään arvioimaan niistä, ja myöskin tämmöistä okulomotorista harjoittelua käydään läpi hiukan. Ja sitten 5. vasta on tämmöinen kognitiivinen toiminta, ja siihen liittyen myöskin tämmöinen tahdonalainen motorinen toiminta. Miten me pystytään arvioimaan kognitiivista toimintaa ja soveltamaan sitä näihin muihin harjoitteluihin ja terapian muotoihin tai terapian menetelmiin. Eli kaikkea hiukan käydään läpi. Ja sitten näillä muilla KNT-kursseilla syvennytään huomattavasti syvemmälle näihin juttuihin. Ja minkälaisiin vaivoihin tämän kurssin antamat työkalut on sitten sovellettavissa? No, erilaisiin niskakipuihin, tämmöisiin vaikeisiin, pitkittyneisiin niskavaivoihin. Se voi olla myös niskan whiplash, jälkitila eli retkahdusvamma, mihin liittyy paljon erilaisia oireita, tosi hyvä sellaisia. Myöskin aivotärähdysten jälkitilat, pitkittynyt aivotärähdyksen oireyhtymä, ja se liittyy hyvin oleellisesti lieviin aivovammoihin, aivovammojen kuntoutukseen, erilaisiin liikehäiriöihin,
tasapainovaikeuksiin. Niihin voi sitten liittyä huimausoireet, erilaiset huimausoireet, dysautonomiset oireet, päänsärkyoireet, erilaiset dystoniat. Niin nämä on semmosia vaivoja ja tiloja, joihin mä sovellan tätä toiminnallisen neurologian viitekehystä ihan päivittäin mun työssä. Okei, eli lisätietoa kurssista sekä ilmoittautumiset näille KNT-kursseille kntkoulutukset.comista. Käy sieltä tsekkaa kurssikalenterit, että missä ja milloin seuraavat kurssit järjestetään. Vie sun neurologinen osaaminen uudelle tasolle ja nähdään kurssilla. Moikka!